On olemassa useita hyviä, objektiivisia syitä uskoa, että Jumala on olemassa. Yksi näistä on hyvän ja pahan, oikean ja väärän olemassaolo. Argumentti menee nimittäin niin, että jos Jumalaa ei ole olemassa, ei ole objektiivisia moraaliarvoja ja velvollisuuksiakaan. Perinteisesti Jumala on moraaliarvojen perusta, koska hän on korkein hyvä. Hänen luonteensa on ehdottoman hyvyyden mittapuu. Ilman Jumalaa ihmisillä ei ole erityistä arvoa, vaan me ollaan luonnonvalinnan tuottamia eläimiä muiden joukossa. Mutta mihin oikea ja väärä, aito moraalinen velvollisuus ketään kohtaan voi perustua, jos ihmiskunnan ulkopuolista moraalilain säätäjää ei ole? On mahdotonta ajaa ylinopeutta tiellä, jonne lainsäätäjä ei ole asettanut minkäänlaista nopeusrajoitusta. Meidän taju oikeasta ja väärästä ei olekaan pätevä eikä sitova, jos sen takana on ainoastaan ohjaamaton evoluutio. Evoluutiobiologi Richard Dawkins on sanonut, että maailmassa, jossa ei ole Jumalaa, ei pohjimmiltaan ole suunnittelua, eikä tarkoitusta, ei hyvää eikä pahaa, pelkkä säälimätön piittaamattomuus. Yksikään teko tällaisessa maailmassa ei ole hyvä tai paha, ne vain ovat, vähän niin kuin kivi maassa. Tässä kohtaa kuulija saattaa hermostua ja todeta, että ei ihmisen tarvitse uskoa Jumalaan erottaakseen oikean ja väärän toisistaan tai elääkseen moraalista elämää. Ja tuntee useita ateisteja tai ei-kristittyjä ihmisiä, jotka elää jopa paremmin ja kunniallisemmin kuin kristityt. Täysin mahdollista. Ihminen voi ymmärtää oikean ja väärän eron uskomatta Jumalaan. Hän voi jopa tehdä sitä, mikä on oikein, ja välttää sitä, mikä on väärää, uskomatta Jumalaan. Mutta hän ei pysty perustamaan oikeaa ja väärää, eikä perustelemaan niiden olemassaoloa, jollei Jumalaa ole olemassa. Katsomuksen ja kokemuksen välillä on vakava ristiriita. Tällainen tilanne on vähän kuin väittäisi, että me ei tarvita kirjalle kirjoittajaa, sellaista ei tarvita, sitä ei ole olemassa, koska mä osaan lukea ilman sitä oletustakin. Mutta miksi on olemassa kirjoja, joita sä voit lukea ja joiden sisältämän aidon merkityksen sä voit tunnistaa, jos kirjoittajia ei ole olemassa? Mitä lukemista sinulla on, jos kirjoittajia ei ole? Kuulee myös vastaväitteen, että moraali perustuu ihmisen kukoistukseen. Eli hyvää on se, mikä lisää ihmiskunnan hyvinvointia, ja pahaa taas se, mikä vähentää. Ja tiede voi kertoa meille, mikä lisää ihmiskunnan kukoistusta. Mutta miksi juuri ihmisen kukoistus on objektiivisesti hyvää, jos ateismi on totta? Mikä siitä kukoistuksesta tekee hyvää? Totta kai me ihmisinä toivotaan sitä, että kaikki menisi mukavasti ja me kukoistaisimme, mutta miksi se on objektiivisesti tavoiteltavaa, vaikka en haluaisi jonkun toisen kukoistusta? Miksi juuri ihmisen kukoistus, miksi ei hiivasienten tai torakoiden? Jälleen kerran kuulostaa siltä, että se miellyttää meitä ihmisinä, koska me hyödymme tilanteesta. Mutta miksi on objektiivisesti hyvää, että juuri ihmiset kukoistavat? Ja milloin ihmiskunta kukoistaa? Onko sillä tarkoitus, jonka se täyttää kukoistaessaan? Onko se mikä tahansa, mikä sattuu tuntumaan miellyttävältä, vai onko olemassa syvempi päämäärä? Kuulee myös väitettävän, että moraali on evoluution tuote. Moraalinen toiminta oli ja on edelleen edullista ihmisen eloonjäämisen kannalta. Tämä on hyvä syy sille, miksi moraali on säilynyt ihmiskunnassa. Jos ihmiset alkaisi käyttäytyä täysin moraalittomasti, he tappaisi toisensa ja itsensä sukupuuttoon. Mutta tämä ei lainkaan selitä moraalin syntyä. Eikä myöskään perustele, miksi tällaisella historiallisella muinaisjäänteellä olisi arvovaltaa nyt. Jos kaikki nämä hyvän ja pahan käsitykset, jotka minussa on ainoastaan pitkän sosiobiologisen kehityksen tulosta, ja niistä on ollut hyötyä lajilleni joskus 500 000 vuotta sitten, niin miksi minun pitäisi ottaa ne arvovaltaisina ja totella niitä nyt, jos koen saavani parempaa hyötyä tekemällä väärin? Kun se ei todellisuudessa ole väärin, se on vaan ainoastaan ollut epäedullista ja epämuodikasta jossakin lajin kehityksen vaiheessa. Eläimet ottavat väkisin, surmaavat toisiaan ja parittelevat väkisin, mutta ne eivät varasta, ne eivät murhaa, eivätkä raiskaa. Mistä tulee ihmisen velvollisuus? Yksikään toinen eläin ei tee moraalista vääryyttä,
miksi ihminen toimiessaan tietyllä tavoilla tekisi jotain väärin? Jos siis Jumalaa ei ole olemassa, ei ole objektiivisia moraaliarvoja ja velvollisuuksiakaan. Mutta näitä arvoja ja velvollisuuksia on olemassa. Meillä on jatkuva tietoisuus oikeasta ja väärästä. Juuri sen takia me joudutaan muistuttamaan itseämme ja toisia siitä, että kyse ei ole siitä, kykenetkö tunnistamaan oikean ja väärän, vaan siitä ontologisesta kysymyksestä, miksi maailmassa on olemassa sitä oikeaa ja väärää sinulle tunnistettavaksi. Yksi keskeisin syy, miksi ihmiset kieltävät Jumalan olemassaolon, on pahuuden ongelma. Maailmassa on liikaa pahaa ja kärsimystä, jotta Jumala voisi olla hyvä ja kaikki voipa. Mutta jos hyvää ja pahaa ei ole olemassa, miten maailmakaan voisi olla paha? Mutta ei se valitus koske sitä, ettei maailma miellytä minua. Että Jumala ei voi olla hyvä, koska maailmassa on parsaa ja parsa on pahaa. Me syytämme Ukrainan siviiliväestöä surmaavaa Putinia tai lasten seksuaalisia hyväksikäyttäjiä siitä, että he on tehneet jotakin aidosti pahaa. Emme siitä, että heillä on käytöksen suhteen erilainen ja epämuodikas maku meihin verrattuna. Maailmassa siis on ihan aitoa pahaa. Kyse ei ole ainoastaan minun mieltymyksistäni. Miksi sitä on olemassa? Miksi tiedän, että jokin on pahaa? Koska ilman Jumalaa sitä ei ole. Näin voidaan tehdä johtopäätös. Todeksi tiedetyn todellisuuden perustaksi tarvitaan hyvä Jumala, jonka luonteeseen moraali perustuu. Jumalan täytyy olla olemassa, jotta oikeaa ja väärää olisi olemassa, ja jotta voisit heristää nyrkkiäsi hänelle ja valittaa siitä, että todellista pahaa on olemassa. Jos kristinuskon luotettavuuteen liittyvät kysymykset kiinnostaa sinua laajemmin, vieraile osoitteessa puolustajanpolku.fi.